Mä oon lääkäri Petri Wolfram ja kerron seuraavaksi vaihto-opiskelua varten tarvittavasta lääkärin todistuksesta. Tämä lääkärin todistus vaihtelee hyvin paljon eri maiden välillä. On tärkeää ottaa mukaan lääkärin lausuntopohja, joka täytetään sitten vastaanotolla. Tässä vastaanotolla käydään läpi keskustellen ja kantatietojen avulla kysytyt asiat. Lisäksi lääkäri tutkii asiat, joita lomakkeessa kysytään. Yleensä kuunnellaan sydäntä ja keuhkoja, mitataan verenpaineita ja tutkitaan näköä, mutta nämä tosiaan vaihtelee hyvin paljon eri maiden välillä. Jos lausunnossa kysytään rokotustietoja, niin ne on hyvä kysyä jo edeltävästi esimerkiksi oman oppilaitoksen terveydenhoitajalta. Siellä ne on kaikista parhaiten näkyvillä. Mikäli lausunnon suhteen on sitten tarve jollekin lisätutkimuksille, niin nekin kyllä onnistuu sujuvasti täältä Lysnan kautta. Meillä todistuksen hinta on kiinteä, eikä siihen tule päälle mitään lisämaksuja. Tervetuloa vastaanotolle.